Mitä vittua? I'm a strong independent autistu. I don't need no man. Herra jumala. Herra jumala. No sekin vaan. Ui saata. Ui helvetti, mitä vittua tapahtuu? Mitä persettä? Mitä? Holy fucking shit, tää trippaa bolseita peli. The predictions. Katsokaa minun hienoa torakkaa pääni päällä. Se ei tipu siitä ikinä. Kon ikinä. Mitä vittua tässä tapahtuu? Jasso. Ebin? Tule! Ei se hyppäs. Nice. Katu. Predictions! Ei! Allahu. Mitä helvettiä nää tekee? Mä sain Hagridi. Sitten tullaan vuorotelee vuolteessa. Mun! Saatanan Kasimi, saatanan Kasimir. No problem. Sas. Peruna! Perun! Hito peruna. At least wasn't testicular torsion. Abortion. Mun on... Testicular abortion. Vai? Se länsi poikaa! Kertokaa miksi. Mitä? Täällä voi vakuus on vaan 27, kuvitelkaa se satases. Laita! Voi ei. Ota jo ottaa kuulokkeet omasta tästäkin pois. Ei tässä satasella ollut. No 99. Oikeesti. Joo, ei toi soundboardikaan kaikkea pysty näköjään. Toi loppujen peleissä olis paha. Kyllä mä olisin tota pystynyt kuuntelemaan, ei se siitä niinku ois. Wow. Ei. Ei vain ei. Mä oikeastaan... Pitäisikö mun fuckappaa toi kokonaan? Helvettiä. En mä tajua fuckappaa toi ihan kokonaan. Miten sä fuckappaat sen kunnolla? Niin no Mä en vielä tiedä, mutta kyllä mä kohta sen keksin. Please. Oi ei. Mitä? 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 It was all planned. Mitä? All planned, unlike you. Wow. They everyone turned full potato. Peruna! Peruna mainittu. Perunassa tavata, eiku juureksessa tavata. Kasvipahalla Matu! Mullassa Sinne meni. tavataan. Kaikki siis niinku no vastassa meni full peruna nyt ihan oikeesti. Ne tilttas. Kestetään tää. Okei. Nyt vielä täysillä. Ei. Ja venatkaa. Mä nopeutin sen 15 kertaa. Ainutaan. Oi! Mitä helvettiä? Vittu. Pienet ovat herkku amme. Amme. Linaurus. Peruna! Nyt. Mä räjäytin PowerPointin. Microsoft on mulle vihainen. Ai. Älä tein. Oh no. Holy fuck. Oh shit. What? Se Tarik. Joo. Sanoin Tarik. Oi ei!
Tuleeks nyt niinku Hyper Distorted Tarikki Death Sounds? Se on vaan retarded kaiju. Hakappaa sen kaiku-efektin vitusti. On kuule. Vittu. Ois pitää rämmättää. Nice! Nice, nice, nice! Nice! Nice, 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 nice! No! I like me. I like me. Ei! Oh! Mä en kommentoi. What a save! Oh no. Aha. Kyrynty. Kiitti Kasi. Because of Kasi I'm Prospect Elite. Come on! Nyt naurakaa! Nilo me Nilo. Me mihin? No, siihen palloon. Himaa. Menin seinään. Miksei minun vastusta? Miksei kun mä lähden vaikka puolustaan kunnolla, sit otetaan nipsille. Ahaa, se pomppa sille tuolla vielä, se pomppasi ihan vitu lujaa. Oot sä vittu tosissas? Kato, heti kun mä puolustin, tai ne muovastani puolesta hyvin, sitten Kasimir menee hyökkäämään. Peruuna.